niin kuin pyöräytin itteni selälle. Niin heti tuli kaverin kanssa. Niin kaarista. Kaverin kaarista selälle. Mulla tuli ollut yhtä, että sitä on paljon käynyt. Luulista se on ihan oikein tehdä. Ei, siinä tuli kukaan. Mutta oli tosi hyvin. Kaulus, hyvä. Jalka! Toista itä, hyvä, pidä vaan. Hyvä just noin. Alkaa!